Watercross on tosi kiva harrastus näin kesäaikana, kun ei tarvi muuta kuin mennä järvelle ja nauttia Suomen suvesta. Katsotaanpa vähän miten meillä nuo ajot meni. No niin, siinä ajamisessa alkaa olla pikkusen tekemisen meininkiä. Tää kelekka alkaa vaikuttaa nyt niin hyvälle kuin meikäläisen kynsillä tästä saa. Eli tää on valmis meidän tulevia kuskeja varten. Tai no, niin valmis kuin tää taas pystyy olemaan. Niinhän se taas pääsi käymään, niin kuin arvata saattaa, että tallilla ollaan Milwaukeeja kourassa ja tavoitteena on saada vehet taas nippuun. Pikkusia laakeriongelmia tuli, mutta ei mitään iso. Niin, meillähän oli semmonen kilpailu, että kuka tätä kelekkaa pääsee sitten ajamaan Sodankylän kisoissa. No, siinä oli pikkusen kompaa mukana, se ei varsinaisesti ollut kilpailu, tai oli se kilpailu, se oli nopeuskilpailu. Kun me sanoin videoilla, että olkaa nopeita, niin minä myös tarkoitin sitä. Nimittäin kärjestä otettiin nopeimmat hakijat ja ne on nyt valittuna ja kutsuttuna ajamaan tätä kelekkaa. Eli tätä kelekkaa tulee ajamaan useampi kuljettaja kuin yksi. Hommahan menee nyt sitten niin, että meillä tulee nipputyttöjä ajamaan tätä kelekkaa ensi viikon torstaina. Aletaan sitten katselemaan parin päivän aikana, että kuka heistä on nopein ja hän tulee sitten ajamaan Sodankylän kisoissa, eli nopein kuljettaja tiedetään itse asiassa vasta lauantai-aamuna, eli kannattaa tulla kisapaikalle katsomaan Sodankylään, että kuka tätä kelekkaa oikein ajaa, miten hän pärjää. Ivalon rossit. Ne höpisee ihan hulluja, ne mennään helikopterilla nostaa kelekkoja. Pirusti porukkaa, älyttömän lämmin. Kuskeja kun mahdollista. Katsellaan miten päivä jatkuu. Ankaan perätty muotia. On joo, se on tulossa takaisin. 2003 oli menestys ja nyt tulee Lynxiltä ja nyt tulee Verskulta, että se tuo saapuu. Jaa, mitäpä mies täällä? Niinkö tämä on niin kauhea iso lähde, että tänne eksy. Niin mä olin tuolla Ivalossa katsomassa niitä vesirossia.
Oli hurjaa hommaa, kato se ajoi se Morteni sillä taas hirviän lujasti. Että kyllä se Makka oli ja Pesonen pisti kamppaan, mutta kyllä se vain Piru se Morteni voitti se erittäin virallisen ja epävirallisen Euroopan mestaruuden. No, oletko kyytiä vailla? Niin kyytiä vailla. Pitäis päässä sotaan kyllä. No pitäis päässä se kelekka rassaamaan loppu. Nää sai vaalosta osia laisna. Pesoset lupas mulle ketjukoppaa ja muuta, niin saahan torstaiksi kelekka nippuun, tyttöjen pitää päässä ajamaan. Sehän jäi viimeksi kesken. Mulla ei höpinäkin kesken, kun sehän vähän paisuu se remontti. Noniin, nyt päähätte jousille, niin lähtää sen sotaan kyllähän rassaamaan tätä kelekkaa. Selvä, minä tulen kyytti. Lähet. Vähän puuttuu dataa, että voisiko joku tarkistaa, että paljonko tämmöisen ylävetoakselin pystyvälyssä on. Riittääkö tämmönen reilu sentti?